Janno Vapaavuori vieraili tänään täällä messualueella aamupäivän aikana. Entinen asuntoministeri käytti sumeilematta kuuluisaa punakynänsä pyyhkimällä muun muassa Ideaparkin pois maakuntakaavasta. Jääveden rannalla nähtiin rennon oloinen tuori kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtaja Petri Virtanen haastattelee. Janno Vapaavuori, olet ehtinyt hieman Mäntyharjun lomaisuudessa, haluatte katsoa, mutta ensin alkuun, millainen lomailija itse olet? Hyvä ja huono. Huono siinä mielessä, että lomaa pidetään ihan liian vähän, mutta hyvä siinä mielessä, että sitten kun sitä on, sitten oikeasti pidetään lomaa. Ja mä kuulun siihen porukkaan, joka on sitä mieltä, että Suomen kesä on niin huipan hieno, että kesällä Suomesta ei pidä karata mihinkään. Että lomat kesäaikaan pidetään aina Suomessa. Sitten taas toisaalta syksyllä, keväällä, talvella, jos joku loma sattuu kohdalle, niin sitten voi lähteä lomalle. Missä lomat, että mitä täällä kotimaisessa? Kierrän aika paljon Suomea. Tykkään käydä erilaisissa kesätapahtumissa. Niin Poriatsit kuin Savonlinnan oopperajuhlat kuin erät muutkin joka kesäisiin vakiokohteisiin. Sitten meillä on vanhan suvun kesähuvila Nattulassa, jossa viettää enemmän aikaa. Mitäs siellä tehdään sitten? Kaikkea mahdollista, mitä väkeillä tehdään. Puuhastellaan puutarhassa ja hakataan halkoja ja lämmitetään saunaa. Mä oon tämmönen toiminnan mies kuitenkin, aktiivilomailija, että tykkään puolustella. Ja sitten tietenkin luetaan paljon. Talvella se lukeminen on enemmän sitä dokumenttien ja raporttien lukemista, niin kesällä kerkee enemmän lukea sitten ihan kunnon romaania. Hyväkin nikkaroja. Ei mä hyvä ole, mutta sanotaan näin, että into on enemmän kuin taitoa. Mikä on paras saavutus nikkariosastolla? Nikkariosastolla me asuttiin lapsuudessa Puistolassa, joka on Pohjois-Helsinkiä, ja me rakennettiin silloin isäni kanssa, joka oli ihan yhtä toimi kuin minäkin rakentamisessa, niin piharakennukseen täysin talviasuttavaa huonetta sekä minulla että Vittuille. Se on suuri saavutus. Semmoista kantaa edelleen. Olet ehtinyt tehdä kierroksen täällä. Miltä näyttää tämän päivän oma asunto Mäntyharjussa, joka asuutin se tiivistä? Tämä näyttää hyvin erilaiselta kuin se näytti pari vuotta sitten Porissa, jolloin se näytti erilaiselta muutama vuosi aikaisemmin Paraisilla. Eli on jännä huomata, kuinka nopeasti tämä menee eteenpäin. Tämä menee eteenpäin sekä tekniikassa, teknologiassa, energiatehokkuudessa, mutta sitten myös materiaaleissa, värivalinnoissa, muodeissa. Se on jännä, kuinka ikään kuin samat lainalaisuudet, jotka koskevat vaikkapa autoja tai vaatteita, muoti muuttuu, värit muuttuu. Se koskee myös asumista ja loma-asumista. Muuten ne näyttää hirveän kivalta. Tämä sympaattinen, tämä on ehkä tavallisille ihmisille sillä lailla kiva messukohde, että täällä ei ole varsinaisia ökykohteita juurikaan. Riittävän paljon erilaista. Oikein sympaattinen kiva paikka. Entä tämä tiiviys? Täällä ollaan lähellä naapuria. Joo, sehän ei ole tietenkään tyypillistä Suomessa. Voisi sanoa näin, että meillähän on tyypillinen suomalainen loma-asumisen muoto on se, että ollaan järvenrannalla ja naapurista ei ole tietoakaan. Mutta sitten taas toisaalta ehkä eniten loma-asuntoja tällä hetkellä rakennetaan resortteihin, jossa nimenomaan on paljon naapureita. Ja jossa sen lisäksi on muita aktiviteetteja. Ja mä luulen, että erilaiset välimuodot kylien ympärille rakentuvat loma-asuntokokonaisuudet, niin niitä rupeaa tulemaan jatkossa enemmän ja enemmän. Varmaan silti siten, että tämä oma tupa järvenrannalla tai sitten selkeä Vierumäen tai Tahkon tyyppinen resorttikeskus tulee olemaan valta virtoja jatkossakin, mutta että vähän niin kuin tavallisessakin asumisessa. Tarvitaan kaikenlaista, tarvitaan erilaisia vaihtoehtoja. Janno Vapaavuori, hieman historiaa. Ajan viikon pois asuntoministerin tehtävästä. Vierailit monta kertaa Etelä-Savossa ja sait tukkapölyä näistä maakuntakaavan asioista. Ministeriys takana, eduskunnan puheenjohtajuus edessä. Millä mieltä ajattelet noita ministeriaikoja peilatte nimenomaan tämä Etelä-Savon tapauksen maakuntakaavaa kautta suuryksikön? Se, joka jäänyt vähemmälle huomiolle, on se, että mun ministeriaikana niin maakuntakaavoista jätettiin hyväksymättä useita kaupan suuryksikkömerkintöjä monista muistakin maakunnista kuin Etelä-Savossa. Sitten ehkä täällä Etelä-Savossa oli ja on poikkeuksellisen värikäs ja sanavalmis maakuntajohtaja ja eräitä muita vaikutteita. Sen takia se nousi täällä enemmän otsikoita. Mä luulen, että kun tästä pöly vähän laatuu, niin
elämä jatkuu, niin ei siitä isompaa traumaa ja kenenkään sielua. Huomasin jopa sen, että täällä Mäntyharjussa, kun ollaan messua oltu avaamassa, niin täällä kovasti puhuttiin paikallisten palvelujen puolesta. Ja pitää aina muistaa se, että mitä isompia kaupan yksilöitä on kyseessä, sen isomman hyökkäyksen muodostaa kaikille pienimmille, joita myös halutaan suojella ja puolustaa. Niin tämä ei ole ihan yksinkertainen kysymys. Hyvällä mielellä muutoin oli kiva olla 4 vuotta asuntoministerinä, mutta on sitten taas yhtä kivaa tehdä nyt taas jotain muuta. Täällä Vapaavuori käsi nyt sydämelle. Jäikö tästä Rupin ja Etelä-Savolle sun välillä tästä Jupakasta? Ei ainakaan mulle. Enkä mä usko, että Etelä-Savolaisillekaan, eikä ainakaan pysyvästi. Näin entinen asuntoministeri Janna Vapaavuori ja nykyisesti kokoomuksen tuore eduskuntaryhmän puheenjohtaja. Hänet tapasin tuossa Petri Vironen. Tässä on taas hyvä aika kertoa vielä uudestaan, että kuinka monta kertaa tulee taas kerrottua sen Etelä-Savon radion maanantain. Tämän päivän iltapäivän lähetys, mutta sitten keskiviikon ja perjantain lähetys tulee täältä Mäntyharjun loma-asuntomessuilta. Ja tällä hetkellä täytyy mainita, että sää on mainio. Ehkä on pilvipoutaa, niin välillä aurinko kurkkailee tuolla kivasti ja ihmisillä on aika hyvän näköinen mielipäin. Se oikeastaan huokuu eteenpäin ja tuossa aikaisemmin sanoin, että tosi kiva lapsiperheitäkin näkyvissä. Petri Vironen on reissailemassa ympäri messualuetta tällä hetkellä. Ei näy näköpiirissä, mutta todennäköisesti ääni kuuluu. Missäkö se Petri ottaa olla? No. Mennäänkö sitten musiikilla eteenpäin, että jos Petri saadaan sen kiinni. Voi harmi joillekin tuolla vastakäytössä John Inglesin kappaleesta Six Ribbons, nimittäin Virosen Petri oli huuhailemassa jossakin ihan uudessa paikassa, kun ei ääni aloittaa voittanut, mutta nyt sitten. Joka on selkeästi ilmeisesti. No siellä on saanut vettä heissä tuossa. Eihän tää lämmittää tästä mihinkään. On tippunut. Ja on ne ite katouksessa, niin hyvä sentään pihuassa. Messuviirata tosiaan on riittänyt. Se on tasaisena viirrettämään, että suuttanut. Mutta en ole minä nähnyt hyvää houkkaa. Mikin välistä. Oletko vielä törmännyt ruumiin? No ei suurin miten, mutta kyllä on parkkipaikat oli aika täynnä. No, saatiin se 2 kilometrin päälle. Hyvin toimivuus. No, te olette ilmeisesti puolialuetta kiinni. Puolialuetta on kiinnitetty ja kohteet näyttää todella hyvän näköistä. Ei mitään enää uskoisi lomarekiiksi. Ihan näyttää niin kuin olisi talvellisen rakennus. Kakkosasunto on nykyisin oikein terve. Joo, kyllä lähinnä. Miten tästä omaa? Kyllä